Smörgås! Ja ennen kuin sanotaan yhtään mitään yhtään mistään, niin mä haluaisin kiittää kaikkia, jotka oli eilen katsomassa live-showta. Tehtiin myös meikäläisen striimi-ennätys katsojamäärissä. Se oli jotain 530, jotain semmoista, ja se on meikäläisen ennätys, joka on pirun yeah. Ja yksi juttu, mitä mä ihmettelen, aina kun mä tuun tänne kuvaamaan. Tuolla on joku oman elämänsä pikkumetsuri tekemässä itselleen polttopuita joka helvetin kerta. Ja joka ikinen kerta, kun mä tuun tänne chillaamaan, täällä ei oo mitään ääntä. Tän on pakko olla joku... Vittu mua ottaa toi pää, ei helvetti. No niin, jos nyt oltais pikkusen paremmassa paikkaa. Siis mä en taju mikä tässä mestassa on. Se on aina toi sirkkelin huuto alkaa, kun mä tänne tuun kuvailemaan. Ja muuten kun mä oon täällä, niin ei mitään. No, elämä vastaan Petrin vlogit. Mutta minä en luovuta niin kovin helpolla. Joo, kyllä, oli todella mukava setti eilen. Ja Kelmikin tuli pyörähtää, se oli tosi jees. Jees, että ukkeli kävi pitkästä aikaa vähän pyörähtelemässä meikäläisissä striimeissä. Ja semmonen 3 tuntia siinä tuli sitten vedettyä. Eli semmonen tunti överiä alkuperäisestä suunnitelmasta. Ja viestejä tuli aivan helvetin paljon. Ja se chatti tosiaan, se on vähän semmonen nihkeä, että se pysähtyy, sitten sinne tulee aina 1000 kommenttia ja se taas pysähtyy. Ja silleen, että sieltä piti aina nopeasti, kun se meni, niin nopeasti aina bongailla niitä juttuja. Ja niihin videoihin, kun mä katsoin heti sen striimin jälkeen, niin jos mä ihan oikein muistan, niin siinä pitemmässä pätkässä, kun se tosiaan pätkäsi sitten jossain vaiheessa puoli tuntia ennen loppua, niin siinä pidemmässä oli tullut 6300 viestiä ja sitten siihen viimeiseen puolen tunnin pätkällä oli tullut 700, eli 7000 viestiä. Te jaksatte kirjoitella sinne, ja niistä ei varmaan luettu edes kuin murto-osa. Ei edes varmaan 100 viestiä niistä 7000 tullut luettua, et aika massiivista. Pitää mä jotenkin haluaisin noin niinku striimit pitää tuolla YouTubessa, enkä viedä esimerkiksi Twitchiin, koska monelle ihmiselle se on sinne Twitchiin meno sitten niin hankalaa mukaan, kun sinne pitää tehdä joku käyttis, että pystyy kommentoimaan, ja YouTubessa on valmiiksi käyttis, ei tarvitse kun sinne heilahtaa vaan, kattelee etusivulla, että hai toihan striimaa tossa noin. Vitun kännykkä. Mutta YouTuben se chatti, se on tosi huono. Toivottavasti ne tekis töitä sen kanssa, ne sais siitä semmosen smoothin. Ei sen luulisi olevan mikään kovin vaikea operaatio. Se olisi ainakin ihan pirun jees. Ja sit jos ne sen sais toimimaan, niin sit kaikki olisi tosi hyvin. Sit siellä vois striimautella useamminkin. Pitäisi sitten katsoa kännykkää äänettömälle vaikka tässä vaiheessa. Noniin. Mut joo, tosiaan eilen lähdettiin Kelmin kanssa sitten sen setin jälkeen pyörähtämään yhdellä friendillä. Ja siellä mä näin niinku varmaan... Mä en oo varmaan nähnyt jonkin 3-4 vuoteen meikäläisen pikkuserkkua ja tuli törmäiltyä siihen ja se oli hauska juttu sitten kun juteltiin parvekkeella, niin se kertoi jostain sen kouluttajasta, jolla oli semmonen viikkosulka meininki, että aina joka viikko piti saada uusi sulka hattuun ja se on sitä nyt joku sen vuoden harrastanut ja ei vissiin yhtään viikkoa ja nyt välistä, että se sulkatuu hattuun, niin kun ihmettelee, että mikä vitun sulka, niin naisia. Eli aina joka viikko pitää saada uusi nainen ja silleen. Ja mä aloin ajattelemaan, että kuinka... Mä oon ite tällainen. Mä en tykkää yhden illan jutuista. Mä en saa niistä mitään muuta kuin vitullisen morkkiksen. Sen takia mä en niitä harrasta. Niin mä aloin miettimään, että vittu kun tommosia tyyppejä on olemassa. Tommosia niinku todellisia pelimiehiä. Koska se pilaa sitten naiset meiltä muilta. Koska tommonen käyttäytyminen, niin se saa naiset sitten esittämään vaikeasti tavoiteltavaa. Siinä vaiheessa, kun tämmönen normaali meikäläinen yrittää alkaa niitä iskemään, niin sitten ne ottaa sen vaikeasti tavoittelevaisuusaspekti hässäköinnin päälle, saman tien kääntää isosta vivusta, noin homma toiminnassa. Koska, siis tälleen mä ainakin itse sen koen, että kun tuolla on noita pelimiehiä, ja naiset tietää itsekin, että tietynlaiset tyypit haluaa vain sitä yhtä asiaa. Ja ne ei voi tietää tosiaan, että mikä tyyppi, kuka on sellainen, joka haluaa sitä yhtä asiaa. Niin ne tietää, että siinä vaiheessa kun homma on hoidettu, niin sitten se
jätkä katoo, ne sillä vaikeasti tavoittelevaisuudella, kun ne pistää sen homman päälle, niin ne saa pitkitettyä sitä juttua, kestämään vähän pitempään, mitä se oikeasti kestää. Sitten pääsee juttelemaan sen jätkän kanssa ja pääsee duunaa sen kanssa kaiken näköistä juttua, kun tietää tosiaan, että se katkee sitten sen ensimmäisen sahaamisen jälkeen. Niin se on ihan vitun perseestä oikeesti. Se on tosi hanurista. Varsinkin koska minä en ainakaan ole, mä en oo mikään vitun metsästä ja mä oon semmonen, että mä toivoisin, että kaikki tippuis mun syliin, että safka putois valmiina mun käsille silleen wow, kiitos. Ja sama mä toivoisin naisistakin. Niin sitten se on ikävä sitten, jos käy tämmönen vaikeasti tavoittelevaisuusjuttu. Niin siinä on sitten ihan paskat housussa, että mitä vittua tässä nyt, että onko se nyt kiinnostunut meikäläistä ollenkaan, yritäks me tässä turhaan ja usein, miten se tulee sitten jätettyä siihen, että ajatellaan silleen, että jaha, et eihän se ole meikäläistä pätkään kiinnostunut, se ei ikinä aloita keskustelua tai mitään muuta ja vastailee hyvin nihkeästi. Niin yleensä ne hommat sitten jää. Ja se on muutenkin, se on aika ei hankalaa, vaan hauskaa se, että pitää jostain ihmisestä, mutta silti pitää olla vaikeasti tavoittele. Liian vaikeita sanoja näin aikaisin aamulla. Liian vaikeita sanoja näin aikaisin aamulla, kyllä. Mutta siis, jos te nyt ehkä ymmärrätte, mitä mä nyt tossa yritin tarkoittaa. Eli kiitoksia vaan kaikki pelimiehet, että pilaatte meiltä muilta vässyköiltä kaikki pienemmätkin chanssit saada mitään naisia, koska teidän takia ne naiset käyttäytyvät vaikeasti, koska haluavat pitkittää sitä pientä juttua, mikä siinä on pystyssä. Tolleen mä sen itse koen. Mä en tiedä, onko se asia oikeasti tolleen, mutta tolleen mä oon sen aina funtsinut. Ja pakko kyllä arvostaa, että on ihmisiä, jotka pystyy pitämään tuommoista viikkosulkahässäkkää, mikäli nyt on puhetta, joillakin se ei välttämättä ole pelkkää puhetta. Mutta pakko arvostaa, että tommosiakin tyyppejä löytyy. Mulla on muuten yksi spesiaalisyy, minkä takia mä tänään tulin tänne Petter Forströmin puistoon, missä mä tällä hetkellä oon. Mä näin aika mysteeristä unta. Mä näin semmoista unta, että mä olin tulossa tänne riippumattoilemaan. Ja tää koko mesta oli aidattu, siinä oli perkeleen korkea aita. Mä ajattelin, että mikähän juttu tää on, että minkä takia meikäläisen mesta on nyt aidattu. Ja sitten mä huomasin, että tohon oli rakennettu jostain kumman syystä tänne Lohjan Virkkalaan Saksan suurlähetystö. Ja tää on niin absurdi. Kaikki paikat oli täynnä svastikoja. Oli pakettiautoja, minkä kyljessä oli svastikat. Ja punaiset liput liehu, missä oli mustat svastikat joka puolella. Ja mä olin silleen, että ei helvetti, että jos noi tyypit on mennyt kaatamaan meikäläisen riippumattopuun tosta takaa, niin mä suutun ihan saatanasti. Ja mä olin silleen, että nyt mä menen tonne aidan yli, menen tsekkaan, kun mä en nähnyt tosta aidalta mukaan sitä puuta, vaikka se nyt oikeasti siitä näkisi, mutta jostain syystä sitä ei siihen näkynyt. Ja mä lähdin sitten aitojen taakse kikkailemaan katsomaan, onko mun puu pystyssä. Ja sitten meikäläinen napattiin ja sitten onneksi heräsi ennen kuin mulle tehtiin mitään ihmeellisiä natsi-eksperimenttejä. Tiedän, vaikka itse mengelle olisi tullut yrittää jollain hapoilla vaihtaa mun silmien väriä siniseksi ja tukan väriä valkoiseksi, niin kuin kunnon arjalaisen kuuluu olla. Mut joo, aika pysäyttävää. Niin mulle tuli jotenkin aamulla, kun mä heräsin ja mietin sitä unta, mä mietin kuinka absurdi se oli, että minkä takia tänne tulisi Saksan suurlähetystö ja minkä takia se olisi vielä natsi-Saksan suurlähetystö. Niin mä ajattelin, että se oli pieni kutsu, että mun pitää tulla arvostaa tätä paikkaa ennen kuin natsin perkeleet vievät tämän multa. Niin täällä nyt ollaan kuvaamassa vlogia ja kiitos herra Sirkkelikäsi tuolla. Melkein pilasi meikäläisen setit, mutta ei sentään. Mä olisin tosi paljon halunnut kuvaa noilla rappusilla. Ne on jotenkin fotogeneettiset. Paljon siistimmän näköinen kuin tämmönen geneerinen puska tuossa mun selän takaa, mutta ei voi midistä. Ja sit semmonen, mistä tulee aika paljon viestiä, kun rutistaan siitä, että meikäläinen on nyt tossa viime aikoina istunut vaan himassa ja en ole lähtenyt ulos, niin siihen on just semmosia syitä, että mulla ei ole aikaa lähteä. Se on heti tulee tunti lisää, kun mä lähden pihalle, etin jonkun hyvän paikan kuvaan ja palaan siitä himaan ja teen sen vlogin kasaan. Varsinkin kun mä teen nyt 4 viikkoa iltavuoroa, mulla ei ollut todellakaan paljon aikaa siinä. Mä heräsin myöhään ja mun piti saada tunnissa kuvattua, editoitua ja pistämään uppaukseen. Ja se oli se ainut aika, mitä mulla oli, koska mä yritin monesti herätä 8, mulla olisi enemmän aikaa, mutta mä en pysty, mä rakastan niin paljon nukkumista. Mä aina laitan vaan lisää herätys lisää ja sitten viimein kun kello on vähintään se 11, mun on pakko herätä ylös.
Ja siinä on se, että mulla on elämässä muutakin tekemistä kuin pelkät videot. Niin jos mulla ei ole vaan aikaa, niin silloin mä haluan tehdä sen niin nopeasti ja helposti kuin mä vaan voin. Ja se on se, että mä oon himassa ja kuvaan sen siinä. Ja sitten on vielä se, että jos pihalla sataa vettä, niin en todellakaan mene. Mulla on helvetin kallis laitteisto tossa. Mä en ajatellut pilata sitä missään vesisateessa. Ja yksi vielä on se, että sillähän nyt ei ole periaatteessa mitään väliä, mitä tuolla takana näkyy. Koska näiden videoiden pääsääntöinen sisällys pitäisi tulla minun suustani sinne teidän korviin kuunneltavaksi. Se on se näiden videoiden pääpointti, jos joku ei vielä tajunnut. Nämä vois periaatteessa olla ihan podcastejakin periaatteessa, mutta mä en itse tykkää podcasteista, mä en jaksa kuunnella sellaisia. Mä haluan, että siinä on jotain audiovisuaalista sentään. Mutta se audiovisuaalisuus, tai visuaalisuus ei luo periaatteessa, meikäläisen mielestä ainakaan, sitä videota, vaan nimenomaan se sisältö, mitä siinä puhutaan. Se on se pääasia, olkoon tausta vaikka valkoinen seinä, tai olkoon tausta vaikka vittu Grand Canyonin jostain huipulta kuvattu, että se hieno tausta makoilee siellä omassa ihanassa elementissään. Ja totta kai ne on hienoja, aina kun on aikaa, niin silloin totta kai pitää löytää semmonen hyvä paikka, missä kuvailla. Mutta suurimmaksi osaksi, varsinkin iltavuoroviikkoina, niin meikäläisellä kun sitä aikaa ei oo, niin silloin se pitää turvautua siihen omaan himaan. Ja siellä on ihan kourallinen vaan paikkoja, missä voi kuvata. Niin mun pitää käyttää niitä hyväksi ja mä oon nyt hyvin pahoillani, jos se on ollut pelkkää maassa istumista ja sen sellaista, mutta asiat menee näin, miten ne menee. Meikäläinen ei vielä tiedä oikein, mitä tämä sunnuntai tuo tullessaan, mutta toivottavasti kaiken näköisiä hienoja seikkailuja ja sun muuta pieniä elämän askareita. Että jaksaa taas kohdata sitten tuollaisella pienellä äänenmenetyksellä ensi viikon. Voi olla pieni kulttuurishokki mahdollisesti herätä huomenna 5. Mä yritin tänään herätä niin aikaisin kuin vaan mahdollista, että mä saan sitten tänään illalla aikaisin alettua nukkumaan, ettei mulla mene yö ihan perseelleen, mutta katopaan kun 11 taas heräsin, niin voi olla, että ensi yö on aika pilattu, että mä alan joskus siinä 12 aikaa suunnittelemaan nukkumaan menoa ja varmaan 2 aikaa vielä pyörin sängyssä ja mietin, että vittu mä joudun heräämään 3 tunnin päästä. Mut ei se mitään, jos niin käy, niin sehän tarkoittaa vaan sitä, että sitten tiistaina mä saan ainakin, tai siis maanantai-iltana saan ainakin hyvin nukuttua, koska mä oon sitten ultra väsynyt töitten jälkeen. Mutta huomista väsynyttä vlogautusta odotellessa lähdetään kohti autoa pikkuhiljaa kävelemään. Ei tässä mitään sen ihmeellisempää sitten vissiin ole enää lisättäväksi tähän päiväiseen vlogautukseen. Tää on törkeä siisti keli. Ei voi muut sanoa. Mä otin ehkä ihan turhaan tämän minun paksumman paidan nyt päälle, koska täällähän paistaa aurinkoa, täällä on lämmin. Täällä on liki semmonen loppukesäinen fiilis. Ei ollenkaan enää semmonen syinen fiilis, niin kuin tossa oli hetki sitten. Mut joo, mä talsin tästä tämmösiä rabuseja alas ja nyt mä lopetan kuvaamisen. Hei hei!